Mitä niin, äiti ei ole enää ennallaan? Luoti teki liian laajaa tuhoa aivoissa. Ainahan te lääkärit ajattelette pahinta. Niinhän se oli Jirinkin kohdalla silloin, kun se putosi parvekkeelta. No niin oli. Sille sanottiin, että sä et enää pysty ikinä kävelemään ja nykyään on ihan kunnossa koko ajan. Äiti taistelee vielä itsensä takaisin. Ikävä kyllä mun on tuotettava teille pettymys. Luultavasti me ei saada Paulaa heräämään lääkekoomasta. Ja jos saataisiinkin, niin paluuta normaalielämään ei ole. Hänen motoriset ja... Mitä merkitystä tollasilla on? Jos ihminen joutuu pyörätuoliin, niin kyllä sitä voi ihan yhtä lailla hoitaa. Mä vien sitä ihan minne se haluaa mennä. Mä oon muuttanut takaisin kotiin ja kaikki. Voi olla, että Paula ei enää pysty muodostamaan puhetta. Eikä myöskään ymmärtämään sitä. Lisäksi aistitoiminnoissa on isoja puutteita. Muisti ei toimi normaalisti, jos ollenkaan. Kai äiti silti tunnistaa meidät. Nämä on ihan kamalan huonoja uutisia. Mun on pakko kertoa asiat niin kuin ne on. Ei tommonen on mitään elämää. Äiti näyttää niin rauhalliselta. Ihan kuin se nukkuisi. Tuosta unesta ei vaan herätä. Ei ihmeessä mä ikinä kerron taas Severille. Kaikkihan on vielä mahdollista. Äitihän puristi sun kättäkin. Se oli kuulemma pelkkä lihaskram. Kyllä Kalle olisi kertonut, että se olisi pienintäkään mahdollisuutta. Ehkä Severiä ei kannata kuitenkaan vielä pelästyttää. Jos äiti alkaakin toipua. Vielä hetki sitten Paula oli täynnä elämää. Nyt se on tommonen pelkkä kuori. Hei, lähtekää te kotiin lepäämään. Mä jään yöksi tänne. En mä voi jättää Paulaa. Sun täytyy kerätä voimia, että sä jaksat. Minä ja Heli joudutaan palaamaan huomenna töihin. Katri on ihan oikeassa. Mennään vaan. Moi. Moi. Mitä yö meni? Ei mitään muutosta. Kai isä kertoi sulle, että äiti ei... Tuntuu ihan niin kuin siitä olisi vaan hetki, kun isä palasi rauhanturvajoukoista. Ja me oltiin vihdoin koko perhe yhdessä. Isä piti sen maljopuheenkin. Muistat sä? No niin. Haluaisin kohtaa Maljan kauniille ja ihanille tyttärilleni, josta kasvaa hyvää vauhtia, kauniita ja itsenäisiä naisia. Paitsi Heli kasvaa suoraan mummoksi. Joo, ja Annika ei kasva ollenkaan. Tytöt. Teitä katsoessani tajuan, että käsillä on ne viimeiset hetket, jolloin isänä voi teille jotain sanoa ja ehkä auttaa. Tiedän olleeni paljon poissa. Mutta haluaisinkin tässä siteerata erästä arvostamani henkilöä ja lausua I'm back. Äiti oli niin onnellinen sinä päivänä. Niin kuin oltiin me kaikki muutkin. Paitsi Annika. Se taisi taas kiukutella jostain tapansa mukaan. Vaikka me välillä otettiinkin yhteen, niin meillä oli kyllä ihana lapsuus. Äiti näyttää vieläkin niin kauniilta. Niin. Toivottavasti mäkin olen sen ikäisenä yhtä hyvin säilynyt. Sama täällä. Mä luulen, että äidin salaisuus on se, että se pysyy sydämeltään jotenkin aina niin nuorena. Se rakasti kaikkea hömppää.
Erityisesti häitä. Muistatko, miten upea se oli silloin viime kerralla? Isä näytti siltä, että se meinasi pyörtyä. Sä oot ihana. Mä en varmaan koskaan nähnyt äitiä niin onnellisena. Se nautti siitä, kun se sai olla edes yhden päivän prinsessana. Ilman, kun se menikin isän kanssa useamman kerran naimisiin. Uusia muistoja ei vaan taida äidin kanssa enää syntyä. No onneksi niitä vanhoja kukaan ei voi viedä meiltä pois. Vaikka äiti vietäisiinkin. Kuoli, niin mä ajattelin, että miten meidän perheelle voi tapahtua jotain niin pahaa. Ja sitten vielä se, että se tapahtui sen syntymäpäivänä. Toinen just täytti 18. Se ehti nauttia siitä vaan hetken. Paljon onnea vaan, paljon onnea vaan, paljon onnea Annika, paljon onnea vaan. Vitsi mikä yllätys, että tulitte herättää. Niin on toi jokavuotinen traditio varmaan aikamoinen yllätys. Missä lahjat? Voi Annika, se oli ihan intoa pinkeenä. Onneksi meidän pikkusiskon viimeinen päivä oli sentään onnellinen. Itkeeks äiti? Äiti silmästä valui ihan selvästi kyynel. Joo, kun me muistettiin meidän Annikaa, se oli toi vasen silmä. Mä oon ihan varma, että se kuulee, mitä me puhuttiin. Paula on koomassa. Se on hyvin epätodennäköistä, että hän kuulisi yhtään mitään. Mutta ei kuitenkaan mahdotonta. No ei täysin. Mutta tässä tapauksessa oli kyse kuitenkin ihan tavallisesta silmävuotamisesta. Mä vaan halusin uskoa, että äiti vielä herää. Niin ja muistais meidät ja olisi ihan oma itsensä. Mä ainakin aion puhua äidille, jos se kuitenkin kuulee. No ei sitä ainakaan haittaa ole. Äiti, me halutaan sut takaisin. Älä anna periksi. Oot saanut levättyä? Pikkasen sai. Nyt on Katrin vuoro. Se kertoi sulle äidin kyyneleistä. Niin se kertoi siitä vuotavasta silmästä. Mutta mitä jos onkin merkki siitä, että äiti toipuu? Kultaseni, lääkärithän sanoo, että vaikka Paula heräisi tuosta koomasta, se ei ymmärtäisi maailman menosta yhtään mitään. No mutta eihän lääkäritkään voi sitä ihan 100% varmuudella vielä tietää. Totta kai me toivon, että sä olisit oikeassa. Jos äiti vaan tulisi tajuihinsa, niin me voitais yhdessä järjestää sille paras mahdollinen elämä. Meitä on kuitenkin aika monta sievistä, jotka on valmiita tekemään se eteen ihan mitä vaan. Viisas tyttöni. Koomassa eikä Paulan. Lopeta nyt. Jiri, anna olla. Satun tietämään, että se olit juuri sinä, joka aiheutti sen ammuskelun. Sulla oli ase ja sammuit ensin.
Mä vaan yritin puolustaa. Sä ammuit ensin, sä aiheutit sen tilanteen, sun takia Paula sai luodin päähän. Sä väität se jotain muuta. Rauhoittu nyt! Mitä sä voit olla ton naisen puolella? Sen takia Severille ei ole kohta äitiä. Sä lähet nyt kotiin rauhoittu. Hei, mä osaan ulos itse. Pärjät sä? Kuinka kauan sä oot tiennyt, että sun tyttöystävästä takia sun tätis vakaa tuolla hemmetin koomassa? Ei se ihan heti mullekaan kertonut. Ja sit kun se selvisi, niin mä suutuin ihan samalla lailla kuin sinäkin. Mut Katarina oli pakko puolustautua. Sitä uhattiin aseella. Ei voi olla mitään syytä, että sillä tavalla rupeaa ammuskelemaan. Sä ite käskit sitä hommaamaan aseen ja mene harjoittelemaan ampumaradalle. Joo. Jotta se voi puolustaa itteensä siellä klinikalla. Ei ruveta saamari silmittömästi ammuskelemaan jossain hemmetin tanssisalissa. Miten niin vastuuton ihminen ylipäätänsä voi saada aseenkantoluvan? No se ase oli laiton. Tää on hienoa. Sai varmaan siltä samalta rosvojoukolta, joka rupesi siellä ammuskelemaan. Mitä? Lopeta jo! Katarina oli hyvä syy pelätä henkensä puolesta. Ja nyt me saadaan pelata Paulan hengen puolesta. Minkä takia? Koska sun tyttöystäväsi halusi jonkun hemmetin salaklinikan ja oikein houkutteli kaiken maailman hemmetin hullut rosvot puoleensa. Mitä? Katarina syyttely ei auta ketään. Varsinkaan Paulaa. Eikä se sunkaan olos helpota. Sä oot ainoa ihminen, jolle mä oon kertonut. Poliisillekin mä soitin nimettömän. Katariina rupesi ammuskelemaan siellä juhlissa ilman mitään tulkoa häivää. Sen takia sä makaat siinä. Severillä on hirveä ikävä sulla. Ja niin tietysti meillä kaikilla. Tulisit takaisin. Koppo. Ai, sä. Onko sä oot seissyt siinä? Enkä aio kauan. Onko Paulalle tapahtunut mitään muutoksia? Ei oo mitään. Kaikki on ihan ennallaan. Onko miettinyt ollenkaan sitä, että mitä me tehdään, jos Paula ei enää tosta ikinä nouse? Mites muuten jaksat? Mitäs tässä? Selittelen päivä kerrallaan. Enemmän mä oon huolissani teistä sellaista. Ja tietysti Katrista ja Elistä. Mut ei. Me pärjätään. Selvitään tästä. Jos ihmiset vaan pitää yhteen, niin me selvitään. Jumakau! Tää hemmettiä sä siinä teet. Ja se on haava. Tää on todellista. Älä pelkää. Pois. Mennäänkö? Pääsitkö sä pois täältä? Okei. Kaikki on hyvin. Rauhoitut. Kaikki on ihan hyvin. Lasse. Sä makaat koomassa sairaalassa. Voit sä jotenkin olla ystävällinen ja menee takaisin sinne ja jättää mut rauhaa? Puhu haaveilta. Tulossa hulluksi. Et ole. Sun täytyy nyt rauhoittua. Mä nyt aina katon lähemmäs. Mulla on sulle tärkeä asia. Just joo. Pysyt vaan siinä. Joo.
Mites täällä? Kaikki kunnossa? Sä oot nähtävästi ottanut vähän relaksanttia. Joo. Joo, otin. Joo, mä huikan. Olin nukkumassa. Vähän pepperässä.